Moi, mä oon Pekka Pippuri Sipes Amslift Oy:stä. Me ollaan kotihissivalmistaja, joka toimii koko Suomen alueella. Ollaan täällä Siuntiossa meidän asiakkaan luona, joka rakensi 3-kerroksisen kivitalon. Jo heti alusta lähtien oli selvää, että hissi tehdään tähän taloon tulevaisuutta varten. Vaikka ei ole vielä liikuntarajoitteita, niin siihen varaudutaan sitten tulevaisuudessa. Kotihissit on yleistyvä trendi. Halutaan enemmän asuinmukavuutta, halutaan elää pitkään omassa kodissa. Vaikka ikäännytään, niin täällä pystyy asumaan useita vuosia. Täällä on esimerkiksi keittiö yläkerrassa, johon ruokaostosten kuljettaminen hissillä on vaivatonta ja helppoa. Portaisiin laitettiin enemmän rahaa kuin hissiin, eli se ei ole edes iso sijoitus tämmöisessä talossa. Hissi tuo asuinmukavuutta, mutta myös helpottaa tavaroiden kuljetusta, auttaa jos ikääntyessä tarvitsee apuvälineitä. Esteettömyys on tänä päivänä tärkeä asia. Väestö ikääntyy, tilanteet muuttuu. Hissi palvelee, liikut sitten pyörätuolilla, rollaattorilla tai kannat vaikka ostoskasseen. Joskus jopa 2 sentin kynnys voi olla liikaa. On tärkeää, että hissit ja talo suunnitellaan niin, ettei ole kynnyksiä, jolloin hissin lattia tulee samaan tasoon talolattian kanssa. Sipes kotihissit kulkee pehmeästi ja hiljaisesti. Hissin kaiteessa on helposti painettavat painikkeet, jota pidetään koko matkan ajan pohjassa ja hissi pysähtyy automaattisesti kerrokseen. Sovittaminen portaaseen kannattaa suunnitella jo rakennuksen alkuvaiheessa. Esimerkiksi tässä kohteessa päädyttiin siihen, että tehdään portaan keskelle lasinen kuilu, jossa hissi liikkuu. Lasikuilu tekee hissistä valosan ja se istuu nätisti ympäristöönsä. Jos olet rakentamassa taloa useampaan kerrokseen, meidät kannattaa ottaa heti alkuvaiheessa mukaan suunnitteluun. Saadaan tilavaraukset tehtyä oikein, juuri sinun tarpeettesi mukaan. Saadaan suunniteltua värisävyt niin, että ne sointuu muuhun sisustukseen. Ja tehdään semmoinen hissi, että se palvelee teitä mahdollisimman pitkään.